Oikein hyvää iltaa, kväll, ja uutta upeaa viikkoa teille kaikille. 6:30 tämän suorien lähetysten sarjan aloittaa kolmikko, joka on kirjaimellisesti laulanut vöyrin ja vöyrin murteen maailman kartalle. Palautetaanpas mieliin kevään korvamato. Pinkille sohvalle saadaan siis poikkeuksellisesti peräti 3 vierasta ja kaikki kertoo uusista kuulumisistaan. Kannattaa siis pysyä mukana. Ja jos ihmettelette, missä Mikko on, niin sekin selviää seuraavan puolen tunnin aikana. Ei mitään hätää. Mutta nyt lämpimästi tervetuloa 6:30 Pinkille sohvalle. Kevin Holmström, Axel Åhman ja Jakob Norgård. Välkommen. Kiitos, tack. Tack. Onko hyvä fiilis? On. Fiilis on hyvä, joo. No niin, meillä on yleensä tosiaan korkeintaan 2 vierasta, mutta teitä on luonnollisesti tänä iltana 3. Kolmikko on vähän niin kuin yksikkö. Osaatteko te liikkuakaan ilman toisianne? Joo, no on joskus pakko. Jos on pakko, joo. Mieluummin ei. Ei. Joo, mutta jos nyt joku on jäänyt, tai joltakin on jäänyt ohi sellainen asia, että te todellakin siis edustitte Ruotsia tänä keväänä Euroviisuissa. Ja se oli siis Sveitsin Baselissa ja tulitte 4. Ja sen jälkeen on erilaista pyöritystä sekä Suomessa että Ruotsissa että maailmalla riittänyt. Niin palkintoja on tullut myöskin. Joo. Ja sitten kun me sanottiin, että tuokaa nyt joku mahtava palkinto mukana, niin te toitte kaiken. Joo. Te olette kaikki palkintopöydät. Aloitetaan. Aloitetaanko? Joo, no tää on Rockbjörnen. Joo. Tää on Aftonbladetin joku, onko se vuoden Ryhmä. Ja Ruotsissa. Genombrott. Tämmönen läpimurto. Ja läpimurto. Ja tää on Sångfågeln Melodifestivalenista. No niin, eli mellot. Eli just se, minkä te sitten mahtavaa. Ja tää on mulle tärkein. Tää on vuoden pohjanmaalainen. 2015. Yes. Joo. Okei. Joo. Ja sinäkö olette saaneet vai kaikki yhdessä? Ja se on yhdessä, joo, mutta se on kotona. Kyllä. Se on... Joo, mulla on mun oma kotona, joo. Joo, justiinsa. No niin, joo. Se on Norjan lista 1. Joo. Ja sitten Suomen musiikkikustantajat. Joo. 2 eri. Tämä on niin kuin vuoden biisi ja sitten oli vuoden vientiteko. Joo. Ja sitten tästä, mitä mä oon niin kuin ylpein, että se on tämä niin kuin Botnia-Vaasan mitali. Että mä oon kahdesti niin kuin hiihtänyt sen Botnia-Vaasan. Eli nämä on nyt tärkeimmät Joo, Kevinille, kyllä. koska nämä on hiihtomitalit. Aivan Kyllä. mahtavaa. Kiitos, että toit myös nämäkin mukana. Joo, Tämä oli Hän meni 2 kertaa. Joo. No mutta jos nyt joku on ehtinyt siellä miettiä, että missä on meidän Mikko, niin se selviää juuri nyt. Koska kun Mikko kuuli, että Kai on tulossa vieraaksi vihdoin, niin hän halusi tietysti yhtä tyylikkääksi kuin nämä 3 herrasmiestä. Ja mietti, että vöyriläisellä Kailla voisi olla savolainen pikkuserkku Pieksämäeltä ja tässä tulossa. Niin, mitä sanotte? Jos Kai ottaisi 4. jäsenen riveihinsä, niin mikä sen olisi voinut olla? Se sininen, eli mikä se on? Sininen. Onko se tuo reunimainen tuolla oikein? Joo, se oikealle. Se on mun lempi. Joo, tää solmiu, tää ruskea, Niin. on tosi hieno. Joo, jep. Okei. No katsotaanpa, minkä Mikko valitsi. Tuppas tänne nyt esittelemään ihan live show. Joo. Eli aplodit saa tämä. Tervetuloa bändiin. Oi, kiitos. Ihan. Olisiko tästä savolaisesta pikkuserkusta nyt siihen teidän porukoihin? Joo, kyllä liittyy jengiin heti. Puvun puolesta. Joo. Se voisi olla, kun on savolainen, niin se olisi kaetsu. Kaetsu. Joo. Mahtava. Mutta tuossa äskeisessä tosiaan Teemu Muurimäki puhuu uuden musiikin osallistujien kilpailun, siis osallistujien stailaamisesta. Mutta kun te osallistuitte Ruotsin Euroviisukarsintoihin, niin oliko siellä sitten samanlaiset stailaukset ja kuinka paljon siellä vaikutettiin teidän ulkoasuun ja Saatiin niin kuin sanoa aika pitkään, mitä me haluttiin, koska se teema oli aika selkeä just, että se on saunabiisi, mutta muuten meillä oli just se tyyli, joka oli niin kuin, meillä aika uusi kanssa, että meillä on niin kuin puvut päällä nykyään, koska
koska se liittyy meidän sen albumin, joka oli Karari Arbeits. Silloin me valittiin tämmöinen tyyli ja ne tykkäs kans niinku Ruotsista tuosta tyylistä, että saimme pidää sen ja se oli niinku, mutta saimme apua kyllä siltä. Joo, eli se Karari Arbeit miehet töissä -tyyli me teimme jo melkein puoli vuotta ennen Melloa alkoi ja se antoi siis se alku ja sitten stylisti nimeltä Niklas Berlind autti meitä tekemään tämä Mello Eurovision -tyyli ja semmoista. Mutta mä kyllä tykkään tää puvutyyli. Se on niinku olla nyt miehiä. Joo. Niin, että 2009 on kai perustettu, teitä on nähty vaikka minkälaisissa tyyleissä siinä välillä. Kyllä. Niin. Teepaidat oli niinku aluksi ja näytettiin, jos meillä oli joku semmoinen niinku tanssilava-bändi melkein silloin niinku ekana. Ja sitten se on vaihtanut vähän ja just niinku, siinä niinku tyylistä niinku riippuu kans niinku, mikä laulut me on kirjoittanut ja niinku just siihen niinku musiikkivideoiden kanssa niinku liittyy siihen saman teemaan jotenkin. Kai on siis jäsenten nuoresta iästä huolimatta varsin kokenut bändi. Ja totta kai Barbara de Bastu räjäytti pankin ihan maailmanlaajuisesti niin Suomessa kuin Ruotsissa kuin joka puolella. Ja onhan se myöskin niin, että silloin kun suomalainen bändi pääsee ruotsalaiseen aivan järjettömän suosittuun yhteislauluiltaan, niin kyllähän se läikäyttää myös täällä suomalaista sydäntä. 1, 2, 3 soda. Vi ska bara bastu, om går upp och släpp all stress idag. Bastubröder är vi som glöder 100 grader noja. Bara bastu, hejta på så svejt in bara yr. Oh, oh, oh. Bara bastu, jo. Vi ska bara bastu, om går upp och släpp all stress idag. Bastubröder är vi som glöder 100 grader noja. Bara bastu. Miten hyvin ihmiset on oppineet nämä tanssiliikkeet, koska ne ei ole ihan yksinkertaisia kuitenkaan. Hyvin. Joo, hyvin mun mielestä. Se vaatii vähän, että harjoittelee pari kertaa, mutta aina näemme keikossa, kun jengi alkaa siellä eturivissä ainakin. Niin. Ja Skansenilla oli ihan mieletön meininki näistä kuvista päätellä. Jep. Kyllä. Ja somessa tuli niin paljon just Euroviisuin liittyen, että ihmiset teki sitä tanssia siinä kotona ja just ihmiset Pohjanmaalta kanssa, joka kannusti, laittoi omat videot siihen, että se oli ihan mahtavaa. Niin, no teillä on niin vahva fanikunta ollut jo pitkään Suomessa ruotsinkielisten keskuudessa ja nyt sitten te olette tunnettuja myöskin Ruotsissa. Mutta viestitte esimerkiksi just somekanavissa englanniksikin, että se alkaa olla aika kansainvälistä se teidän seuraajaporukka. Se on ollut aika vaikea päättää joskus, eli puhummeko ruotsia ja meidän vöyrimurteella aina, tai onko se englantia ja suomea. Se on tällä hetkellä vähän sekoonnut kaikki, Niin. Mutta katsotaan mitä tapahtuu. Ainakin biisit, siis ne jää. Vöyrimurreella. Vöyrimurteella. Siitä ei luovuta. Joo, ei. Joo. No, meillä on aika iso keikka Helsingin jäähallissa. Niin. Ja sitten me olemme kirjoittaneet aika paljon, että englanniksi, että me puhumme englanniksi, mutta sitten kaikki biisit on vöyrimurteella ja joku sketsit suomeksi ja se on aika seka juttu. Kieli. Uutta musaa on tulossa. Ensi viikolla julkaistaan biisi nimeltä Karaoke. Kyllä. Mitä te voitte siitä tässä vaiheessa kertoa? No se on hyvin tärkeä asia tämä karaoke-homma. Että ensin kirjoitimme saunasta ja sitten tuli hyttysiä ja nyt on karaoke. Tämä karaoke on sama kuin sauna, että se tekee myös hyvää ihmisille. Että haluamme kertoa niille, että se on hyvä olla yhdessä ja laulaa. Ja sitten tulee semmoisia esimerkkejä biiseistä, mikä on hyvä karaoke-biisejä kanssa siinä laulussa. No voitteko te enää käydä laulamassa itse karaokea anonyymeinä? Joo, voi olla aika vaikea. Mä en oo edes mä en oo tehnyt. Ei mäkään. Se on ollut liian vähän vapaa-aika nyt ainakin tällä hetkellä, mutta tulevaisuudessa kyllä. Kiva, että kun nyt meillä on omat biisit myös karaokella. Se on helpompi. Totta. Joutuu kuulemaan varmaan aika monen tasoista Kai-tulkintaa sitten illan mittaan. Hei, nyt kun Kai on
tullut valtavalla läpimurrolla kaikkien tietoisuuteen, niin totta kai verkko, YouTube, kaikki some on täyttynyt erilaisista reaktiovideoista kanssa. Niin katsotaan yksi Kain varhaisempi video, joka on kerännyt todella paljon reaktioita viime aikoina verkossa. Vintermörkret hade lagt sig som en slöj över bygden. Kylon beit sig in genom märg och bein och månljuset bara glimma i svartisen. Brodrins beslut om att hitta relägg på vinterringan kom att stå vår vardagshjälte dyrt. Ihan kylmät väreet menee. Jos haluatte kokea kylmät väreet, niin menkää katsomaan Yle Areenasta. Kai Nissan Bromssa löytyy sieltä kokonaisuudessa. Jaakob, aikamoinen veto. Käsittämätöntä. Ihan mieletön. Kiitos. Ja se on mun pikkuveljen lempibiisi, tämä Nissan Nessun Dorma. Niin. Ja sitten haluaisin vaan testata, että jos mä pystyn laulaa tämä ja se on. No yleisössä oliko siellä siis ihastuneita reaktioita? Naurettiinko siellä samalla aikaa, kun te olette vakavina tai sä oot vakavana siinä? No, mulla on aika vihainen olo siellä. Mutta se on ihanaa yhdistää, niin kuin komediaa ja oopperaa. Just semmoinen niin koko illan ooppera on vielä tekemättä, mutta katsotaan tulevaisuudessa. On niin kuin mukavaa. Oletteko te itse käynyt katsoa paljon verkossa lukemassa vaikka niitä reaktioita, miten näihin teihin juttuihin tähän ja muihin, miten niitä kommentoidaan? Eli ainakin ei Kevin. Ei. Hän on paras, eli hän on fiksu, be like Kevin. Eli sä ei katso mitään. Se on mun mielestä fiksuin. Minä ja Jaakob olen katsonut ainakin vähän, mutta mä oon kyllä alkanut. Se on niin paljon nyt. No, se on nyt niin paljon ja en jaksa aina, kun avaan joku some-appi, nähdä mun oma naama. Mutta ihmiset on kyllä tosi kilttejä. Joo. Se on tosi hyvä. Tässä on 7 vuotta. Tämä oli taltioitu siis Aleksanterin teatterissa Helsingissä. Mutta teatterilavat on teille tuttuja ja musikaaleja. Olette tehneet siellä Vaasan suunnassa. Niin voisiko Kai vielä palata esimerkiksi musikaalin pariin? Se voi olla. Niin me toivomme. Joo. Jos tulee oikea ideaa ja niin kuin rauhaa kirjoittaa, koska se vaatii aika paljon aikaa sitä. Ainakin vuosi ilman melkein muuta. On tosi vaikea kirjoittaa musikaalia, mutta kyllä haluaisimme 10 vuotta tulevaisuudessa tai jotain. No mutta nyt on tulossa iso konsertti ihan pian, eli Kai on Ice. Mutta ette ole kuitenkaan luistimet jalassa vai? Ei. Haluan vaan sanoa, ei mitään luistimia. Se on vaan jäähallikeikka. Se oli aika nopea päätös tämä nimi. Meidän mielessä oli tosi hauska, että Disney on Ice spoof, mutta kaikki luulivat ainakin alussa, että tämä on joku luistimella ice skating show. Mutta se on teidän ainoa keikka Suomessa. Onko näin? Tänä syksynä. Tänä syksynä. Joo, se suurin ainakin. Se on paljon ihmiset
tulossa. Joo. Ja Kesä oli täynnä niinku keikkoja, että nyt yritetään niinku ottaa tämä yhden ja niinku laittaa siihen kaikki voimat ja siinä tulee niinku paljon uusia just elementtejä, mitä me ollaan niinku kirjoittamassa nyt tällä hetkellä, että sitten yritetään, että toivottavasti kaikki, joka haluaa tulla niinku katsomaan, tulee sitten sinne jäähalliin katsomaan. Nyt me kuullaan teitä suomen kielellä, mikä on tietysti suomenkieliselle katsojille oikein mukava homma, mutta nyt totta kai me halutaan vähän koittaa sitten myös, että ei nyt vöyrin murretta, mutta mitenkäs sujuisi ruotsin puhuminen näin suorassa lähetyksessä Joo. Mahtavaa. meiltä? Bra. Haluaisimme ehdottaa tämmöistä kivaa seuraleikkiä, eli pientä sanaselitystä. Onko alias teille tuttu? on. Onko Kailias teille tuttu? Uusi. No niin, tää on uusi. Tästä tulee varmasti koko Suomen huippuleikki. Eli tehdään sillä tavalla, että olkaa te pari, ollaan me pari. Eli minä ja Aksel Joo. ja sinä ja Kevin, eli olisiko sitten Jakob domare? Jei, Tai tämmöinen niinku, tuomari. pistereknari. Yes. Eli sä otat sieltä sitten niinku pisteet ylös. Eli Tava. te selitätte meille suomeksi, me selitetään teille ruotsiksi. Ja. Oliko näin? Ja jos mä oikein muistan, niin pinkit oli suomenkielisiä. Ei, pinkit sanat on suomenkielisiä. Ja haluaako Aksel vieraana aloittaa? Okei. Eli voin. sä sanot suomeksi ja mä yritän arvata sen, Yes. ja sitten mun vuoro. Okei. Ja 45 sekuntia aikaa ja kongi soi sit, kun vaihtuu vuoro. Okei. Ja milloin alkaa? Eli aika alkaa nyt. No niin, hyvä Aksel. Nainen, joka laulaa meidän biisissä. Ai, Arja Saijonmaa. Yes. Oi. Mello, mutta Suomessa UMK, uuden musiikin kilpailu. se, joka on hauska. Sinä, Aksel. Ei, suurempi sana. Me olemme ryhmä kai. Koomikko, humoristi. Ja. Joo. Jäillä menet sillä... Luistimet. Yes. Joo. Okei. Ja luistimella olet... Jäällä. Terä. Suurempi. Jäähalli. Jep. Sekkaa. Mä puhun... Ruotsia, suomea, vöyriä, murretta. Ja mä oon kirjoittanut... Kirja. Ei. Näytelmän, musiikkaalin. Kyllä sait. Et sä oot kirjoittanut monta kirjaa, Aksel. Joo, olet. Joo, Eli 7. 7 pistettä. Hyvä, Aksel. No niin. Mahtavaa. Ja sitten on mun Tosi vuoro. hyvin Nyt mä en tiedä. Onneksi sä vedit noin hyvät pohjat. Okei, ja nyt sitten Ella selittää ruotsiksi. Ja Herregud. katsotaan, miten tästä No niin, pistetään. vi Elikkä får se. aika alkaa nyt. Okej, du sa det förut, alltså ni har gjort i Sverige en stor... liksom, Melodifestivalen. ja, men vad betydde det? Alltså alla kände till det. Hit. Ja, men det är när man går liksom igenom och sen kommer det en stor pam och pum. Okej, förbi, det var genombrott. Nej. förstås. Okej, ni bor där, Vasa. Vörå, Österbotten. Ja, just precis, Österbotten. Ja sitten den nya singeln som kommer ut. Karaoke. Ja, och när bor ni? När ni är födda? Vörå. Just Vörå. Ja sitten ni har liksom det där, vad heter det? Ni kommer från Vörå och ni är födda där och det betyder att ni har liksom det där som... Rötterna. Just det! Fyra. 4 poäng. Så har vi 11 poäng. Nice. Förlåt mig. Hei, tosi. Okei. Tosi hyvä. No katsotaan miten meille käy. Eli Kevin, aloita se selittää suomeksi. Sä otat vihreitä. Ei kun otat niitä pinkkejä. Pinkkejä. Joo. Ja 2 minuuttia aikaa. Te katsotte suurin kelloa. piirtein, ja 45 sekuntia siis. Ja kello alkaa nyt. Siinä, missä saa tämmöisiä. palkinto. Ja siis siinä, Kilpailu. se on se hetki, kun saadaan Palkitseminen. näitä. Ja se, Palkintojen jako. Ne järjestää niinku tämmöisiä ja sitten ne jakaa näitä. Gaala. Kyllä. Joo, hyvä. Tästä käytetään niinku siinä kuumassa huoneessa Sauna. ja me käytetään sitä. Sauna vasta. Yes, kyllä. Yes. Hyvä. Tätä pidetään niinku päälle sen saunan jälkeen. Kun menet niinku ulos tai Tai löylytakki, ei sauna, kylpytakki. Kyllä. Pekka. Ihanaa. Ja tää on kun sä oot niinku kaveri jonkun kanssa. Tää on ystävyys. Seuraavat vielä. Edetään oikein hyvin. Ja Hyvä, nyt on Kevin. siis, Hyvin vedet. Mikko selittää, Kevin arvaa ja aika alkaa nyt. niin.
Okej, den där kompetitionen när du vann, ni vann Melodifestivalen. Melodifestivalen. Vi alla har slips, kyllä. Sorry. Du sitter på dem när du är i bastu. Lave. Du kan inte använda det där ordet. Okej. Bastulave. No niin, Ja. ohi. Fyra väggar i. Träpanel. Och du har fått medalj från den där sporten. Skidning, skidåkning. Åka skidor. Och skida. Ja, men Utförsåkning. det är bit more precis ganska åkning. Is. Botniavasan. Tävling. Det var så svårt. Längdåkning. Mycket svårt. Joo. Ai että oli jännä. Oli hauskaa. Oli. Kelta kaikki hyvää. Miten meille kävi, Jakob? No, Kevin ja Mikko sain 7 pistettä ja Aksel ja Ella sain 11. Gratulerar. No niin. Hyvin tehty. Olipa hauskaa. Joo, niinhän sitä sanotaan, että nauraminen pidentää ikää ja tässäkin on naurettu jo vähän, mutta sitten kun vanhennutaan, niin alkaa kuulua erilaisia ääniä, joita välttämättä ei kaikkia ehkä ajattelekaan, että niitä tulee. Ja meidän Hilla tutustui nyt näihin erilaisiin ääniin. Niin, te olette vasta 30-vuotiaita, mutta kuulostaako tämä jollain tavalla tutulta? Joo. Ei kai. Joo. 30 ja sitten heti tuli näitä, mitä me ruotsiksi sanotaan gubbljud, eli ukkoääniä. Just. Ukkoääniä. Joo. Sehän kuulostaa semmoiselta, että jollakin pitkällä tähtäimellä se voisi olla vaikka kainbiisi tai musikaali. Joo. Joo, tietysti. Joo, ja Barabade vastuussa se on no ja just ja. Ja se on semmoiset gubbljud. Klassikko on myös tää. Oi huhhuh. No niin, Ja just ja. oli kiva kun kävitte. Kiitos Kiitos oikein paljon. kovasti. Tack så mycket. Kiitos. Kiitos.